Tämä on potkukoiran stuntbike-sarja. Stuntbikeissa vaativa metsäreitti. Perkele. Oi. Oi. Ai saatana. Hei baby, hei baby, hei baby, hei baby, open your legs, I will fuck you, I will lick you pussy tonight, I will lick you pussy tonight, oh baby, baby, wet pussy is coming to me, my dick is coming tonight, and fuck you in the pussy. Vittu, satulakki on vinossa. Oli melko jymmäs kuule. Mitäs kun ois tuolla ja nuotio ja tota siinä kun vielä ois joku pimpsaloura, niin jos että skannikkaan nuotio ääressä ja sanois, että kuule babe, tää on luonnon takkatuli. Nyt minä vien sinut tähtiin. My dick is like a star in the sky. It's gonna saa in your pussy. All night long. All night long. Joo, se on Suomen peli tänne. Valaako-Venäjä jätä vastaan ja tuota, tänne en kerkiä mitenkään kyllä editoja luisteluvideo, että alkaa tunnit käypä. Että tuota, tuossa on vain jo 1.5 tuntia Suomen peliä ja pitää katsoa nyt tässä jotta pätkiä tätä blogia. Näitä blogijuttuja sunhan linjalle ainakin ja tuota. Huomenna vaikka editoja ja sitten noita luisteluhommia ja koettaa ne jotenkin niin tiiviis pätkäs sitten. Pätkäs editoja, se pitää jotenkin niin se luistelukki semmoset pienes pätkäs, että tuo eilinen on 5 minuuttia ja se on vähän liian pitkä ja sitten se mä pituus muuten, niin kun minä siihen sen musiikin laitan, niin se piti olla ilmasta, mutta ei ollut, sitten minä joisin kappaleen poistamaan siltä ja näin, niin. Ja tuostahan nyt moni marisu tuosta GoPro äänenlaadusta, niin se nyt on mitä se on se äänenlaatu siinä, että ei sille voida nyt mitään, että en minä tässä nyt roppe mitään uutta kameraa hommaamaan sen takia nyt, mutta jonkun mielestä se GoProssa on. Jos se on hiljainen ääni, niin sitten se vittu on. Ja kyllä minä ainakin, kun minä omilla vehkeillä kuuntelen noita GoPro-pätkiä, kyllä minä kuulen ne. Nyt mennään näillä vehkeillä ja sillä sipuli. Joo, siellä se härskin mies nyt on. Härskin mies on siellä ja laitetaan linkkiä siihen videoon. Onhan minä tuonne Facebookin puolelle sen laittanut. Mikä on? Mikä? Ei hypi. Ei mulla mitään. Ei hypi. Ei mitään. Kyllä minä kerran muistan, kun minä kuulen yhtä akkaan pillua, kuulen nuolin, niin sillä on ollut menkat, mutta eihän se minua haitanut pikku päässä oli, niin sitä ei se haittaa. Ja minä kuulen nuolin, mitä kuulen, niin on se kuulen nuoma aamulla kuulen sen näköinen. Kuulen ihan ollut kaikki leuvat ja nokaat ja veressä ja kuulen sängyt ja seinilläkin on saatana. Se on niinku murhapaikka ollut kuulen sen näköinen se sänkykin. Kuulen lakanat kuulen ja perkele niin seinillekin ja kaikille roiskunut sitä kuulen sitä veritä. Niin kuin se on niinku siinä olisi murha tehty ja se olisi roiskunut ja on sitä kuule semmonen savottaa kuule tuossa, että 2 viikkoa siitä sitten niin se akka laittoi viesti, että hänellä on klämyyli. Minä sitä jaa. Tämmönen uutinen kun nyt saatana tuli. Mutta kun ihmeen kaapalla minä sitä ihmettelin, niin ei tarttunut se taati minun. Minä kävin testissä, niin ei tarttunut kuule. Se akka tiesi, että se tiesi, että sillä on taati, mutta ei se silloin puhunut sitä mitään kuule. Verisinen pillunen kuule nuoletti pillunsa ja naitatti kuule ja sitten sanoi, että lämyydiä. Tämmösiä naisia, niin. Ihme mies Intiasta. Varpaan peli 5 senttiä. Minä olen ihme mies. Mutta nyt unohdetaan pallo ja pillu ja lähdetään katsomaan Suomen peliä. Pallo ja pillu unohdetaan ja lähdetään katsomaan Suomen peliä.